Very good evening from Finland. Oikein hyvää iltaa kaikille. And warmly welcome into our meditation and into our Ask project. Sydämellisesti tervetuloa mietiskelyymme ja tähän Ask-projektiimme. Tonight we are going to meditate upon the preparations for the coming of the Christ. Nyt mietiskelemme Kristuksen jälleen tulemisen valmisteluja. I am Tuija Robbins ja minä olen Tuija Robbins. Today was the day of Ingress. Sun moved into the sign of Sagittarius. Tänä päivänä meillä oli Ingressin päivä. Aurinko siirtyi seuraavaan merkkiin, eli Jousemiehen merkkiin. And we are going to have very busy schedule again. Meillä tulee olemaan melko kiireinen ohjelma. Immediately after this meditation, in 1 hour we are going to have one meditation which is called the Sacred-Pentagram-Approach meditation. Ja tunnin päästä meillä on pyhän pentagrammin täyttökuuta lähestyvä mietiskely. And then again 2 hours from now at 8 p.m. GMT there's going to be the full moon, the preparation for the full moon webinar. Ja sitten taas kello 22 on täyttökuuta valmistava webinaari. We hope that you could be with us in all of those, because the sacred time of the full moon is a time when we all should be working very hard and being aligned with the full moon really consciously. Tämä täydenkuun aika on sen laatuinen, että meidän tulisi olla koko ajan tietoisia ja virittäytyneitä hierarkiaan. But we will read something from the book The Reappearance of the Christ as usually. Luemme nyt kirjasta Kristuksen jälleen tuleminen kuten tavallisesti from chapter 2, Christ's Unique Occasion, the World Today. Toisesta luvusta Kristuksen ainutkertainen mahdollisuus ja maailma tänä päivänä. And this is coming from the page, let me see, from page 32, ja tämä tulee sivulta 32. We read today a little bit less than normally. Luemme tänään vähän vähemmän kuin aikaisemmin. And this is talking about the great invocation. Ja tämä puhuu suuresta invokaatiosta, when Christ was using it the first time, ja milloinka Kristus tätä käytti ensimmäisen kerran. This new invocation is, if given, widespread distribution can be to the new world religion what the Lord's Prayer has been to Christianity. Tämä uusi invokaatio, jos se levitetään laajalle, voi olla uudelle maailman uskonnolle samaa kuin Herran rukous on ollut kristinuskolle. And the 23rd psalm has been to the spiritually minded Jew. Ja 23. psalmi on ollut henkisesti suuntautuneille juutalaisille. There are 3 approaches to this great prayer of invocation. Tähän suureen rukoukseen taikka invokaation on olemassa 3 lähestymistapaa. 1. That of the general public. 1. Suuren yleisön lähestymistapa. 2. That of the esotericists or of the aspirants and the disciples of the world. Esoteerikkojen tai maailman pyrkijöiden ja opetuslasten lähestymistapa. 3. That of the members of the hierarchy. Hierarkian jäsenten lähestymistapa. First, the general public will regard it as a prayer to God transcendent. Ensiksi suuri yleisö pitää sitä rukouksena transcendentille Jumalalle.
They will not recognize him yet as immanent in his creation. He eivät vielä tunne häntä immanenttina luoduissa olevana. They will send it forth on the wings of hope, hope for light and love and peace, for which they ceaselessly long. He lähettävät sen eteenpäin toivon siivillä valon, rakkauden ja rauhan toivossa, mitä he lakkaamatta kaipaavat. They will regard it as a prayer for the enlightenment of all rulers and leaders in all groups who are handling world matters. He pitävät sitä myöskin rukouksena suoda valaistusta kaikkien ryhmien hallitsijoille ja johtajille, jotka käsittelevät maailman asioita. As a prayer for the inflow of love and understanding among men, so that they may live in peace with one another. Rukouksena rakkauden ja ymmärtämyksen leviämiseksi ihmisten keskuuteen, niin että he voisivat elää rauhassa toinen toistensa kanssa. As a demand for the working out of the will of God, a will of which they can know nothing. Pyyntönä Jumalan tahdon toteuttamiseksi, tahdon, josta he eivät voi tietää mitään. And which ever seems to them so inscrutable and so all-inclusive that their normal reaction is patience and a willingness to refrain from questioning, ja joka aina näyttää heistä niin tutkimattomalta ja kaiken käsittävältä, että heidän tavallinen reaktionsa on kärsivällisyys ja halu välttää kysymyksiä. As a prayer for the strengthening of human responsibility in order that he recognized evils of today, which so distress and trouble mankind. Rukouksena ihmisen vastuuntunteen vahvistamiseksi, jotta tämän päivän tiedostettu pahuus, joka niin ahdistaa ja vaivaa ihmiskuntaa, may be done away with and some vague source of evil may be harnessed. Voitaisiin poistaa ja jokin pahan epämääräinen lähde voitaisiin padota. They will regard it finally as a prayer that some equally vague, primeval condition of blissful happiness may be restored and all unhappiness and pain disappear from the earth. He pitävät sitä lopulta rukouksena, että jonkinlainen yhtä lailla epämääräinen, muinainen autuaan onnellisuuden olotila voitaisiin palauttaa ja kaikki onnettomuus ja vaiva voitaisiin poistaa maan päältä. This is for them entirely good and helpful and all that is immediately possible. Tämä on heille täysin hyvää ja hyödyllistä ja kaikki tämä on välittömästi mahdollista. And then we will continue about reading the other points. Ja seuraavalla kerralla jatkamme sitten lukemista näistä seuraavista kohdista. So now we are ready to start the meditation. Nyt olemme valmiita aloittamaan itse mietiskelyn. Let us briefly breathe white light. Lyhykäisesti hengitämme tietoisesti valkoista valoa. After achieving alignment and inner poise, kun olet saavuttanut virittäytymisen ja sisäisen tyyneyden, see each of your co-disciples in the light, ja näe kaikki kanssaoppilaasi valossa. And at the same time, focus on your own triangle members ja virittäydy myös kolmioryhmän jäseniisi. Visualize the flow of love and goodwill passing between your members in your triangles and also in this group. Ja näe, kuinka rakkaus ja hyvä tahto virtaa kolmion jäsentesi kautta ja myöskin tämän ryhmän jäsenten kautta.
And now we will have a few questions done by DK. Ja nyt muutama kysymys, jonka mestari DK on meille asettanut. Number 1. As a member of the new group of world servers, what is your specific fixed intention at this moment of dedicated contact with your soul? Maailman palvelijoiden ryhmän jäsenenä, mikä on tällä hetkellä sinun erityinen ja pysyvä aikomuksesi, kun olet sielussasi olevassa omistautuneessa yhteydessä? And 2. Is your concentrated and expressed personality purpose in line with the hierarchical intention, as far as you are permitted to know it? Onko sinun keskitetty ja ilmaistu henkilökohtainen päämääräsi linjassa hierarkisen pyrkimyksen kanssa, siinä määrin kun sinun on siitä sallittu tietää? Three. Have I in my own personal daily life earned the right, because of definite effort and not so much because of success, to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation? Olenko minä omassa henkilökohtaisessa arkielämässäni ansainnut oikeuden johtuen tietoisesta ponnistuksesta eikä niinkään menestymisestä, seistä niiden palvelijoiden rinnalla, jotka ovat nyt ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön? Now it is the time of the full moon. Nyt on täydenkuun aika. Try to reach the energetic contact with those great ones who are the ones who have been taking the oath for the work of preparation. Nyt täydenkuun energioissa pyri saavuttamaan yhteys, energinen yhteys niihin olentoihin, jotka ovat ottaneet palan valmistelutyöhön. During the time of the full moon it is easier to contact these energies. Täydenkuun aikana on helpompi olla kontaktissa näiden energioiden kanssa. And from that you may understand something what it means if one is in continuous alignment and consciously working. Ehkä siitä saa pikkuisen selkeämpää ymmärrystä siitä, miltä se tuntuu ja mitä se tarkoittaa, jos olisi jatkuvasti tietoisessa yhteydessä. And now, having answered to these questions in the light of the soul, nyt kun olet vastannut sielusi valossa, let us now say with a deep thought and also meaning what we are reading. Nyt lausukaamme syvällä ajatuksella ja tietoisesti tähän seuraavaan.
forgetting the things which lie behind. I will strive towards my higher spiritual possibilities. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät, tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. I dedicate myself anew to the service of the coming one, and will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention. Minä omistaudun uudelleen jälleen tulevan palvelemiseen ja tulen tekemään kaiken voitavani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta. Let us now visualize the world situation. Katsokaamme maailman tilannetta. We have very good possibility to follow what is happening around the world. Meillä on erittäin hyvä mahdollisuus näinä aikoina seurata, mitä maailmassa tapahtuu. Let us see the mass of men everywhere glowing with the dim light. Nähkäämme ihmiskunnan massat hehkuvan himmeää valoa. And recognize that quality of that light. Huomioi tämän valon laatu. And here and there, points of bright light with the members of the new group of observers, and men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men. Ja siellä täällä taas kirkkaamman valon pisteitä, missä uuden maailman palvelijoiden ryhmän jäsenet ja ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita ja joilla on rakastava sydän, työskentelevät kanssa ihmistensä hyväksi. And recognize the quality of that light. Ja huomioi tämän valon laatu. And now visualize through the creative imagination the vivid light of the hierarchy. Visualisoi nyt luovaa mielikuvitustasi käyttäen hierarkian elävä valoa. See it streaming towards humanity. Näe sen virtaavan kohti ihmiskuntaa. And slowly merging with the light which is already in humanity. Ja hitaasti sulautuen valon, joka jo on ihmiskunnassa. What is the quality of this light? Mikä on tämän valon laatu?
Let us say the first stanza of the Great Invocation. Lausukaamme nyt suuresta invokaatiosta ensimmäinen stanza. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon pisteestä Jumalan mielessä viratkoon valo ihmisten mieliin. Laskeutukoon valo päälle maan. Now ponder upon the reappearance of the Christ. Mietiskele nyt Kristuksen jälleen tulemista. Realizing that no matter by what name he may be called in the many world religions, he is still the same great identity. Oivallamme, että riippumatta millä tahansa nimellä häntä kutsutaankin maailman eri uskonnoissa, hän on silti se suuri sama identiteetti. Reflect and speculate now upon the possible results of his appearance. Arvioi ja puntaroi mielessäsi hänen ilmestymisensä mahdollisia seuraamuksia. And now, say the second stanza of the Great Invocation. Lausun nyt suuresta invokaatiosta seuraava stanza. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä. Virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin. Palatkoon Kristus päälle maan. Endeavor to concentrate your fixed intention to serve and to spread love in your surroundings. Pyri keskittymään lujaan aikomukseesi palvella ja levittää rakkautta ympärillesi. We realize that in so far as we can do these things, we are attempting to blend our personal will with the divine will.
Oivallamme, että siinä määrin, kun kykenemme tekemään näitä asioita, pyrimme yhdistämään persoonallisen tahtomme jumalalliseen tahtoon. So let us say the third stanza, ja lausukaamme nyt kolmas stanza. From the center, where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan, ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja, se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. Remember that you are part of a group of working forerunners who are called at this time to act and to do their part in the plan. Muista, että olet osa työtä tekevien edelläkävijöiden ryhmää, jotka ovat kutsutut tähän aikakauteen toimimaan ja tekemään osansa suunnitelmasta. Try to reach and sense the vibrations of the Christ. Pyri saavuttamaan ja tunnistamaan Kristuksen värähtelyt. Let us respond to his vibrations. Vastatkaamme nyt hänen värähtelyihinsä. Let us commit ourselves in his name for his service. Omistautukaamme nyt hänen nimelleen, hänen palvelemiseensa. And let us say together, ja sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. In his presence, consider now practically what you could do during the coming week to further the preparations for his coming. Pohdiskele nyt niitä käytännön toimia, mitä voisit tehdä tulevan viikon aikana edistääksesi Kristuksen tulon valmistumista. Make a definite plan for the coming week and determine how you will help in the preparations, and write the plan down. Tee tarkka suunnitelma tulevalle viikolle ja päätä kuinka autat valmisteluissa ja kirjaa se ylös. We will have now around 2 minutes to contemplate. Ja noin parin minuutin ajan mietiskelemme.
Dearest friends, we are living the times that every one of us, we must do something for his coming. Rakkaat ystävät, me elämme aikoja, jolloin jokaisen tulee tehdä jotakin hänen tulemisensa hyväksi. It's only 6 years to go when we talk about the time of the forerunners. On vain noin 6 vuotta aikaa, tätä aikaa, jota kutsumme edelläkävijöiden aikakaudeksi. For every single one, for the aspirants and the disciples, this time is the most important and meaningful in our whole life, in this whole incarnation. Tämä loppuaika, tämän edelläkävijöiden ajan aika on kaikista tärkein aika koko tässä inkarnaatiossa. There are great plans and great hopes in hierarchy. Hierarkialla on suuret toiveet ja suuret suunnitelmat. And now we are showing and expressing our fitness to those plans. Ja nyt me osoitamme meidän osuutemme ja kykymme olla osana noita suunnitelmia. Also this time of the Sagittarian full moon is very great time for all of us to think about in the terms of being the disciple. Ja tämän täyden kuun aika, jolloin on jousimiehen energiat, on uskomattoman hieno aika pohdiskella, mitä on olla oppilas. So in 25 minutes we will continue with this sacred pentagram full moon approach meditation. 25 minuutin päästä me jatkamme pyhän pentagrammin täyden kuun lähestymisen mietiskelyllä. But now we will give our gratitude to all of you who were participating. Toivotamme teille kaikille oikein hyvää iltaa ja suuret kiitokset osallistumisestanne. Let us sound the 3 times Om, dedicating our threefold personality to the work of preparation. Ja nyt lausukaamme 3 Om, antaen omaan persoonallisuutemme valmistelutyöhön. And we will meet again in 20 minutes. Palaamme jälleen asiaan 20 minuutin päästä. And then with the webinar at 8 p.m. GMT. Ja sitten myös webinaarin muodossa kello 22 Suomen aikaa. Namaste. Lots of love to everybody. And use this time of the full moon very well. Paljon rakkautta kaikille, kiitokset ja käyttäkää tämä täyden kuun aika erittäin hyvin. Namaste from Finland. Namaste täältä etelästä.
Master.